mikkipunnerruksessa on myös monia teknillisiä asioita, mitä pitää ottaa huomioon. Sehän on äärimmäisen kokonaisvaltainen liike. Koko kroppa joutuu siinä töihin, mutta erityisesti se rinta. Eli kun teet penkkipunnerrusta, niin asetu penkille niin, että tanko on suoraan silmiä yläpuolella. Laita lavat yhteen ja hartiat kiinni penkkiin ja selkä siis todella kaarelle. Ota tukeva, tasainen ote tangosta. Nosta se suorille käsille. Ja kun tankoa lähdetään laskemaan, niin se lasketaan aivan rinnan alapuolelle. Ja muista palauttaa tanko aina täysin suorille käsille.